Mä oon syntynyt uskovaan perheeseen ja oon saanut sillä kasvaa siihen uskoon ihan lapsesta asti. Ja se on ollut mulle ihan pienestä asti sellainen henkilökohtainenkin päätös, että ei ole tarvinnut kauheasti käydä maailmassa, että olisi löytänyt se oma identiteetti Jumalassa, vaan se on aina ollut siinä. Mutta silti musta jotenkin tuntuu, että jotain puuttuu. Ja mä mietin, mä tiesin, että Jumala on totta, mutta mä mietin, että miksi ei mun elämä ole ihan täyteläistä ja minkä takia mulla ei ole sellaista onnea ja iloa, mistä niin paljon puhutaan ja sellaista rakkautta vaan kaikkiin kohtaan. Ja aina välillä oli jossain opetuksissa ja siitä puhuttiin, että joo, että Herran ilo ja kaikkea tällaista, mutta mä en ikinä tuntenut sitä itse. Ja se oli tosi hämmentävää, mä en ymmärtänyt itteni ollenkaan. Mutta mä rupesin miettimään sitä silleen oikeasti, että mikä tässä on ongelmana. Ja ehkä se on se, että mä en ole viettänyt tarpeeksi aikaa Jumalan kanssa. Ja mä aloin sitten oikein rukoilemaan paljon ja luin Raamattua ja oikein yritin sillai, itse, että nyt Herra antaa mulle se ilo, mistä aina puhutaan. Mutta ei se toiminut sillä ja mä melkein luovutin. Mulla oli sellainen tilanne, että mä olin ihan, että sä oot joko totta Herra tai sä et ole totta. Että puolet näistä asioista, mitä susta sanotaan, että ne ei voi olla totta, vaan kaiken pitää olla totta. Ja mä annoin sen asian olla hetken aikaa. Ja yksi päivä mä istuin merenrannalla ja katoin vaan sinne merelle päin ja olin vaan silleen, että Herra oikeasti anna tämän päivän merkata jotain mulle. Ja sitten yhtäkkiä mä en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta Jumala vaan alkoi puhua mulle siitä rakkaudesta, mikä hänellä on meitä kohtaan ja siitä kuinka se on vähän niin kuin meri, että se on loppumaton, se jatkuu vaan silmän kantamattomiin ja se on niin syvä, että sillä ei ole melkein loppua. Ja sieltä voi aina löytää uusia asioita. Esimerkiksi merestä, eihän me ihmiset ei tiedä siitä kaikkea, eikä me tule ikinä löytää kaikkia asioita, mitä meressä on. Samoin Jumalan rakkauden kanssa. Jumala rakastaa meitä niin paljon, että ei me voida sitä ymmärtää aina. Mutta jotenkin mä siinä tilanteessa vaan tajusin sen, miten paljon Jumala rakastaa mua ja kuinka se pelkästään riittää ja millään muulla ei ole enää merkitystä. Ja siitä syntyi sellainen ilo, joka ei ole sen jälkeen loppunut. Että on vaan saanut oikeasti levätä siinä Jumalan rakkaudessa ja siinä Jumalan ilossa. Ja jotenkin vaan tietää sen, että vaikka kaikki menisi huonosti, niin Jumalan rakkaus on ja Jumalan rakkaus pysyy. Ja mä haluan vaan, että tämä kuulostaa sellaisilta sanoilta, mitä mä vaan sanon, koska mä oon itse kuullut sanoja niin paljon ja ihan pienestä asti. Eikä ne oikeastaan merkannut mulle mitään. Mutta siinä vaiheessa, kun sä koet sen, että Jumala oikeasti rakastaa sua, kun Jumala näyttää sen sulle, ja kun sä annat Jumalan näyttää sen sulle, kun sä rauhoitut ja annat Jumalan näyttää sen sulle, niin sillä ei ole loppua, koska se on jotain, mitä oikeasti ei pysty vaan sanoa, vaan se täytyy kokea. Ja se on parasta, mitä ikinä on tapahtunut mulle, ja se merkkaa koko mun elämää ja sitä, miten mä elän ja mitä mä ajattelen. Ja se, miten Jumala vaan rakastaa ja se ilo, minkä se tuo oikeasti, se on vaan parempaa kuin mikään tahansa muu.